Moi. Viime videossa mä sanoin, että jos me saadaan 1000 tykkäistä rikki sille videolle, niin mä teen teille tunnin pituisen Subnautican videon. No, se 1000 tykkäistä meni rikki about 20 minuutissa. Ja nyt tällä hetkellä, kun mä tätä videota kuvailen, niin meillä on melkein 3000 tykkäystä. Niinkö... Mä olen oikeesti melko sanaton tässä vaiheessa. En mä usko, että niin monta tykkäystä saata sille videolle. Saatika niin nopeeta, että lupaus on lupaus. Tää video ei ole vielä tunninpituinen video, mutta tällä viikolla mä tuun julkaisemaan teille tunninpituisen videon. Tää on aivan uskomattoman kiitos teidän tuesta. Te lähetitte hyvin vahva viesti, että te haluatte nähdä tunninpituisen Subnautican video, joten hei, sellainen on tulossa. Ja mitä olisikaan Subnautican video tai Glyffi video ilman vakioaloitusta, joten no morjesta vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas. Ja tervetuloa jälleen kerran Subnautican pariin. Jos te ihmettelette, miksi mä oon nyt tässä Brunswoodissa jälleen kerran, niin mä yritin aloittaa tätä videota täältä aluksesta, mutta siinä hyökkäs 2 tai 3 tuollaista rapua meidän kimppuun, joten mä ajattelin, että ehkä ne jättää meitä rauhaan, jos mä lähden tätä vähäksi aikaa poissa. Mutta joo, viime videossa me käytiin tutkimassa vähän beissiä, beissiä, mikä tuolla alhaalla on. Löydettiin sieltä tää Kyklopin suojamoduli rakennusohje ja otettiin hyvin paljon ravuilta turpaan. Ja nyt meillä on operaationa, tavoitteena, toiveena päästä pois täältä. Helpommin varmaan sanottuko tehty, mutta katsotaan. Hyvä, kun mulla ei mitään hajua, mistä me päästään pois. Siis totta kai me voitaisiin yrittää lähteä takaa sinne, mistä me tultiinkin tänne, mutta mä en oo varma, kuinka hyvin se toimisi. Hyvä, kun me ollaan jatkuvasti jumissa jossakin. Niinkö, help, miten tältä pääsee pois? Niinkö, tosiaan, kuten mä yritin sanoa, niin jos me lähdetään takaisin, missä me tultiin, niin mustakin siellä on tosi hankala yrittää taiteella tänne, että mä mieluummin lähtisin pois jostakin muualta, jos olisi vähän enemmän tilaa tai jotain. Se oli hyvin ahdas ja siellä on hyvin paljon näitä rapuja siellä meidän edessämme. Niin mä laitan tätä aluksen kulkemaan vähän hitaampaa näin, niin jos tää vähän auttaisi meitä selviytymään täällä ja... Mikä toi on? Onko toi joku savupilvi vai tuliko siihen maata? Mä laitan valot päälle, jos mä näkisin yhtään paremmin. Uskallan mä mennä tuonne lähistölle. Mikä ihme toi on tuo? Ihan kuin se olisi oikeesti joku kivi tai joku vastaava. Pystytäänkö me... Jaha, siellä on vihollisia tuolla jossakin lähistöllä. Mä haluan katsoa tuota kameralla, että nähdäänkö me mitään täällä. Mun periaatteessa pitäisi lähteä korjaamaan tätä meidän alusta täällä, mutta mua kuumottelee nuo rapuviholliset tai nuo crabskuirit, että ne ei lähde meidän päälle hyökkäämään. Mä menen sinne yhtään lähistölle. Hei, tuolla on näitä jotakin mineraaleja ilmeisestikin. Mitähän mineraaleja noi on? Mä en tiedä mitä mineraaleja on, mutta jotakin mitä pystyy mainaamaan. Noin. Nyt on meidän... Mä haluan ensinnäkin mainita nuo tuosta. Ja toiseksi meidän on ihan pakko korjata tää meidän alusta. Joten mä syvästi toivon, että meillä nyt niitä rapuhirjoita lähde meidän perään. Ja meillä on vahinkoa tuolla takana otettu vahinkoa, joten let's go fix it. Näin. Mä hetken mietin, mitä ihme tuossa tapahtui, kun tuli tuollainen ihmeen niinkö flash tuohon, mutta näköjään on vähän jano. Näin. Me otettiin 2 melonia, mutta toinen vaan tuli meidän inventoriin. Okei. No, elektronimikroskooppi ei toimi, eli tuolla me ei varmaan tehdä mitään. Ja mä haluan vielä kerran sanoa, että aivan järkyttävän suuri kiitos siitä, kuinka paljon olette tykänneet tästä sarjasta. Tätä on tosi hauska pelailla, mä itse olen tykännyt tosi paljon ja tekin näköjään tykkäätte, niin tää on vaan win-win tilanne. Kyllä, mutta meidän pitäisi varmaan siihen meidän suojahommakin tehdä. Mä nyt haluan katsoa, onko voidaan me nyt jo tehdä se. Se vaatii edistynyt johtosarja voimakenna ja uraniittikristalli. Mikä on uraniittikristalli? Mitä se vaatii? Katsotaanpas, missä meillä on se fabrikaattori täällä. Hei! Nyt avaat sen, eli katsotaan. Tämä on kultaa 2 mikrosir, okei. Meillä ei täällä ole pöytäkoraalia täällä, niin tuo ei välttämättä onnistu. Muuten tuo ei kyllä kovin kallis oo. Uraniittikristalli, mitähän se sitten niinku vaatii? Mitä se on? Onko täällä? What is it? Uraniittikristalli. Siis meillä on kyllä sitä meillähän on sitä ihmeen uraania tai mikä nyt ikinä onkaan. Sitähän pitäisi olla täällä jossain. Jos ei täällä, niin siellä itse maan päällisessä beissä, mutta onkohan se sama asia? Okei, se on sama asia kuin uraanita se, mitä me ollaan löytynyt. Okei, eli ei tuossa kovin kallis oo. Meillä ei tällä hetkellä olla yhtään pöytäkoraalia vaan, niin me ei sen takia varmaan pystytään niinkö... Ei täällä ole pöytäkoraalia, niin sen takia pystytään rakentamaan täällä. Mutta jos me päästäis vaan sinne meidän beissiin, niin siellä pitäisi aika helposti onnistua. Ja lähdetään Brunswoodilla vähän alaspäin. Toivottavasti ne varpprit eikä meidän päälle.
Joinks. Näin. Oho, älä, ei, älä tipu, seis, älä tipu sinne, mä oon jumissa tässä. Jos mä otan tosta kiinni, niin pääsemään, jep, näin, hyvä. Tuota, meillä on pari juttua, mitä meidän pitäisi, tehdä, eli tuota, mä haluan katsoa, täällä ei näy ketään ikäviä asioita, ei näytä olevan näin. Eli tuota, ensinnäkin tätä pitää, tätä praansuuttia pitää korjata, että on vähän osumaan, eli sinne ravut sun muut, niin ne aika pahasti onnistuu tuhoamaan tätä, ja seuraavaksi, niin, tuota, hetkinen, mä yritän olla hyvin tarkka, kun tuolla varperi. Seuraavaksi, kun me ollaan tuo tehty, niin meidän pitää taas hyvä käydä täällä vähän korjaamassa tätä alusta. Täällä, missä me taitankin tässä nähdä nämä niin paikat. Tuossa ensimmäinen paikka, mikä on hajalla. Näin, ja toinen oli jossakin täällä vähän taaempana. Jossain täällä. Please don't attack me. Jos täällä on joku, joka haluaa murhata mut, niin please elä tee sitä nyt. Ja tuota, tuossa, no niin, hyvä, löytyyhän nämä molemmat. Jees, onneksi tää on niin helppo korjata tuo alusta, että ei siitä tarvitse. Ihmisiä pelottaa nämä kellojat. Ne on hyvin ärsyttävä olosia, mutta ei mä tiedä, miten niitä... Klyffon, se nimikin lukee tosiaan tuossa. Ne on hyvin ärsyttävä olosia, mutta mä en tosiaan tiedä, että tuota... Mitä niille käy siitä vaikka puukolla lyötä silleen, niin, että häipyykö ne pois ilman, että ne tulee mun inventoori, kun en mä halua kerätäkään noita, kun mä en tiedä, tekeekö noilla mitään inventoorissa. Mutta tosiaan laitetaan tää vanha kunnon brown pukuun se käsi tänne, hetkinen, missä se on, tuossa. Laitetaan käsi tuohon ja sitten tämä tänne näin, me pystytään niinkö poraamaan noita juttuja. Ei, seis, näin. Brown puku, no niin, jes, ja nyt me mainitaan, mä en tiedä mitä toi, onko tuo kvartsia vai, onko tuo timantia, tää on tietysti timanttia peräti tämä juttu tässä. Näin, mainaa. Jep, se näyttää olevan timanttia. No, mä en tiedä tuota, tarvitaanko me tuota timanttia nyt. Jaha, hei! Hei, tiedätkö mitä? Take this boy! Se lähti karkuun. Ja pysykin pois. Ja älä plistu hyökkää mun kimppu. Se äsken teki vähän damagea, mutta mä otin 8% menetin mun HP:stä. Hyvin ikävä, mutta siinä tulee meille lisää timanttia. What? No, meillä no tuolla inventori täynnökseen ei mahdu, kait. Ja hei, please. Mä en halua, että sä teleporttaat mua pois, joten please don't do it. Okei, me saatiin yksi timantti siitä. Oho, se käy meidän päälle. Se yrittää käydä meidän päälle. Mene pois! Mulla on sanottu hyvin monta kertaa videoiden kommenteissa, että tuota, älä pelleile tuon kanssa, mutta... Come on. Ei se ole vielä tehnyt mulle mitään, joten ehkä mä toivon ja luotaisin, että se ei tee jatkossakaan. Ehkä, kait. Kaikki on mahdollista tässä pelissä. Mä otan timantin tuosta talloteen. Tämä taitaa olla tää säilö ihan täy. Ei se oo tää. Mitä ihmettä? En tiedä. Mä aloin heittää näitä mun tavaroita tuonne. Ihan vaan sen takia tuota, että jos mä nyt kuolen tai teleporttaan jonnekin, niin ainakin toivottavasti nää kampet ei häivy mihinkään ja silleen. Tuota, onko täällä mitään muuta? Hei, welcome boy! Hei, tuu tänne. Tuo ei suostu kuolemaan. Tuo ei vaan niinku, tuo varpperi ei vaan suostu kuolemaan. Se on sitkeä tyyppi. Se on tehnyt muuhun, mitä, 16% damagea, joten meidän täytyy korjata meidän Braan puku tästä näin. Mä koko ajan kuumottelen, että se teleporttaakin viereen ja ottaa mukanaan jonnekin tyyli. Onneksi tää korjaussysteemi on very good. Täällä saa hyvin korjattua nää kaikki tarvittavat jutut ja silleen ja... Mä en edes tiedä, että mihin mä tarvin timanttia tällä hetkellä, ainakaan näin paljon, mutta tuota... En mä tiedä, on parempi sitä timanttia olla kuin silleen, että sitä joutuis etsimään. Poimi timantti hiiren vasen painikon, eipä tarvitse toimia ihan sillä tavalla. Miksi tää äsken niinkö... Okei, äsken otti noita ylös, mutta okei, se varmaan vaan, se pitää olla tosi tarkkana tuon käyttö. Niin pitää käden olla just siinä kohdillaan, näin. Hyvä. Tuota... Onko täällä mitään muuta jännää, mitä voitais katsoa? Hyvä, täällä ei uskalla tiputtaa tuon yhtään tuon alemmas, kuten näette. Siellä on pikkunen matka tuota tuonne alas, joten nope. Ja meidän pitäisi tosiaan käydä siellä alien base, siellä alien base, minkä koordinaatti me saatiin ihmeen tykin luota, niin sielläkin pitäisi käydä jossakin vaiheessa, mutta sitten kun me päästään pois täältä tietenkin. Ja tehdä siihen Glyphopsiin se suojahomma, ehkä Braampukukin joku suojahomma, että tota, tämäkin kestäisi vähän paremmin tai jotain ja silleen. Mutta okei, otetaan nyt kaikki timat, mitä tässä lähtee irti, koska miksi ei, näitä on niin hyvä kasa tässä, että why not. Noni, dori. Tää on kyllä poraittu oikeesti ihan kätevä systeemi. Missä? Eikö se varpperi enää uskalla tulla mun päälle? Hyvä. Varpperi ei alkoi pelottamaan. Hyvä vaan. Varpperi ei uskalla enää tulla riehumaan tänne. Se on pääasia, hei. Se on pääasia se. Pysy kaukana, varpperi. Tuosta, hei, ota se. Noin, hyvä. Hei. Noin. Eikö täällä vielä... Mihin meidän yksi timantti hävisi? Sitä pitäisi aina tulla kaksi timanttia. Siinä näkyy vain yksi timantti, ellei mä oon jotenkin onnistunut nostamaan sitä toi. Se ei ilmeisesti, se vaan katoo sille, se jotenkin pukittanutkin piiloon tänne, mä enkaan nähä sitä mitään. Se vaan katoo. Okei. Okay. Tuota,
Lähdetäänpäs takaisin tähän Glyffol. Vaihdetaanpa itse asiassa tää käsi, niin tää porakäsi poissa, koska meidän pitää saa kiinni tuosta aluksesta, eli Oho, hups, väärä nappi, eikä väärä kohta. Hallinnon päivityksiä tuosta. Näin, eli tämä tästä pois ja tarttumiskäsi tuo. Yes. Juurikin näin. Ja nyt me päästään takaisin tänne. Tää Glyffolps on aivan liian korkealla. Onneksi me saatiin kiinni tästä. Wuhuu, me ollaan supermiehen, me päästään lentämään tänne. Ehkä. Päästäänkö me tänne tai tuonne? Go! Näin, hyvä. Yes. Vieläkö meillä muuten hirveet vahingot täällä aluksessa? Ei pitäis olla. Tuo yksi vahinko tullut, tai niinku yksi reikä tullut tänne jonnekin, mutta ei se mitään. Eteenpäin hitaasti. Mistä me päästään ylös? Niinku alas täällä. Nytkö me silloin kun me tultiin tänne, niin tuntuu, että täältä ei mistään pääse alaspäin tai silleen, mutta nyt täältä tuntuu, että mistä ei pääse ylöspäin. Ja taas kun mulla on hirveä jana. Joo, hyvä, että on vähän vahinkoa löytynyt, mutta ei se mitään. Kyllä me selvitään ehkä täältä. Tää tuntuu hyvin jännälle, tiettekö te kulkea tässä, missä mä nyt onkin. Tää tuntuu niin pienelle tää liikkumatila tässä, kuin olla ja voi. Niinku ihan oikeesti, tää tuntuu aivan järkyttävän pienelle tää liikkumatila tässä. Ehkä meidän on vaan pakko parasta ja pakko yrittää mennä takaisin sitä kautta, mistä me tultiinkin tänne. Mä en näe mitään muuta ratkaisua. Ei voi olla totta. Siis kattokaa, kuinka pikkuinen tää tila on tässä. Hyvä, että meillä on vielä räjähdetty tää aluksen kanssa. Ja toivottavasti ei kyllä räjähdetäkään. Ei ollut mikään kaikista helpointa nopein niin tehdä tämä. Joo, kyllä. Siis mä en ymmärrä! Missä me oikein ollaan? Tai niinkö... Mä tiedän, että mä oon aika herpderp tämän kanssa, mutta niinkö... Okei, tätä kautta näkee vähän paremmin. Meillä vähän perä ottaa kiinni tuohon. Ei se mitään, pikku vikoja. Onko tuossa muuten tuosta ollut timanttia seinällä? Oho. Noin. Näkyykö rapuja missään? Ei näy rapuja. Hyi, menkää pois, ällöttävät kelluja tyypit, mitä olettekaan. Hyi, menkää pois. Paljon meillä on tullut Juu! Meillä on niinkö tyyliin puolet meidän aluksen kestävyydestä mennyt tuohon, joten meidän on pakko käydä korjaamassa tämä meidän aluksemme. Ja toivotaan, että niitä rapuhirviöitä ei taas tule meidän päälle. Mä hetken katsoin, tuossa oli rapuhirviö, mutta se olikin vaan tuo meidän ohjaushuone. Näköjään vähän niinkö enemmän vahinkoa tulee tähänkin alukseen siitä, kun mä itse yritän kulkea tällä, kun siitä, että tämän kimppuun hyökätään. Mutta tosiaan, jos näitä ei menisi korjaamaan, niin mä olisin aika varma, että seuraava hyökkäys, mikä tähän tulisi, niin varmaan räjäyttää sitä ihan sen takia, että tosiaan tyylin puolet HP:stä jo valmiiksi, niin tiettykö, poissa. Mä en muista, oliko se 3 vai 4 rikkinäistä kohtaa, mä en tajunnut katsoa niitä kaikkia, mutta ainakin 3 ollaan nyt korjattu, ja vielä 3 ollaan korjattu, ja vielä nopea tsekkaus, onko täällä, näkyykö täällä missään muualla mitään rikkinäisiä kohtia. En mä ainakaan näe missään mitään ilmeisestikään. Näänkö? En näe. Eikä se ole ihan fixed niin sanotusti, joten äkkiä takaisin tänne kyytiin. Mä en todellakaan halua olla tuolla täällä pihalla. Mä en todellakaan halua uida täällä, missä me nyt ollaan, koska tää on hyvin kuumottava paikka. Okei, siinä taisi olla kaikki. Hyvä. Otetaan tää kamera. Tämä. Onko tää se sama, mikä oli äsken? Joo, koska tän kautta näyttää pystyvää suunnistamaan kaikista helpoiten. Ollaanhan me... Hetkinen. Kyllä, mä etkin miettii, ollaanhan me liikutaanhan me niin kaikista hitaammalla mahdollisella, että vastausta kyllä me vissiin liikuttiin, mutta meillä oli valot päällä. Et silloin kun meillä tosiaan on valot kiinni tässä, niin pitäis päästä vähän helpommin liikkumaan, kun rapuhommelit, niin ne tietää valon perusteella ensinnäkin, että missä me ollaan. Niin jos me liikutaan tällä tavalla, niin ei pitäisi tietää. Ja miksi tää taas niin jäi tyyliin jumiin johonkin? Ei tää niin ahas sentää oo, ainakaan tämän kameran perusteella. Tuossa niin timanttia täällä löytyy kyllä aivan jäätävät määrät, mutta tää on niin taas, että silloin me tarvittiin timanttia, niin sitä sai etsimällä eteen, nyt kun me ei tarvita timanttia, niin sitä löytyy niin joka paikasta. Äsken kauhia timantti esiintymä. Saakohan muuten tähän Glyffolpsiin niin sellaista päivitystä, niin kuin sen scanner roomin tapainen päivitys, että me voitais niin skannata asioita samalla kun me liikutaan täällä, niin helpottais hommia vähän siinä mielessä, että niin ei tarvitsisi jatkuvasti olla niin silmä tarkkana niin sanotusti täällä. Oho, mä törmäsin johonkin kai, että ehkä ihan sama. Ei kiinnosta. Ei paljon kiinnosta. Mistä noita vaan tulee lisää noita kelluja? Jaha. Sehän oli aika nopea. Ja ei! Ei, et sä nähnyt mua! Et sä nähnyt mua! Mulla on niinku hitaimmalla mahdollisella liikkumisnopeudella, sä silti, tiiätsä, hyökkäät mun päälle. Jaha, okei, hyvin kyllä toimii tuo meidän kamera, kun me ollaan törmätty ties mihin täällä. Ja koska tuossa ei selvästikään mitään hyötyä, ei mitään hyötyä liikkua tuolla hitaimmalla mahdollisella, joten me mennään niin nopeita kuin me päästään. Ja please! Seis! Tää on niin hyvä kamera.
Mä mietin, että on kyllä hyvä kamera, kun se melkein näki jotain. Mä tiedän, että musta lähtee extreme noise, mutta ei voi mitään. Pakko lähteä, että päästään pois täältä. Joku päivä vielä. Ja mä törmään jumiin. I is stuck. Miksi tän pitää olla näin vaikeeta? Miksi tän pitää olla näin sairaan vaikeeta? Niin mä nytkin törmään, hei! En mä kosken noita ihmeen pallohommeleita täällä. Tuossa on tuo peisi, me tultiin jossakin tuolta. Mä sanoin, että mä en halus mennä sieltä, kun se oli niin ahas viimeksikin, mutta toisaalta... What can you do? Ei täällä kyllä paljon näitä, tiettäkö, näitä vaihtoehtoja olevan, mihin me voidaan edes mennä. Katsokaa, mä heti jää jumiin tänne. Mene! Äläkä please, älä jumita sinne. Se taisi jää jumita, jäikö? Ehkä ei. Mä en edes tiedä, tultiinko me tästä ja vasta sanoin, että ei vissiinkään. Tää on paha, kun meillä ei sille varaa jäädä jumiin mihinkään tiettyyn kohtaan, kun jos me jäädään jumiin sille, että me ei päästä pois siitä, ja sitten tuota meidän päälle hyökätään, niin ripperinoin pepperoni. Miten voi olla näin nub? Mä yritän myös samalla katsoa, että löytyykö täällä noita jääkaappeja mistään. Eli siis niinkö, löydetäänkö me upgradeja tai jotain vastaavia tältä jostain. Joo, mä tiedän, että sä on todennäköisesti... Jaha? Olento hyökkää. Mikä olento täällä hyökkää? Ei täällä mikä olento hyökkää meidän päälle. Meillä tossa näette hienon... What? Ei. Taas semmonen rapu. Rapunen haluaa tuhota meidän kauniin aluksemme. Niin kovaa työtä ollaan nähty tämän aluksen eteen ja... Sitten joku rapu haluaa tuhota se. Olis kyllä aika siistiä, jos tulisi joku sellainen jumpscare, että yhtäkkiä tämmöinen tyyppi kääntyy vaan silleen aaaah! Täällä aluksessa on joku tai jotain vastaavaa. Kuinka paljon me ollaan otettu vahinkoa? Liikaa. Liikaa. Tähän mennessä, että meidän... Ai, mitä nyt? Hei! Nyt jotain, hei, jotakin rajaa tuohonkin, että paljon sä otat sitä nesteverihukkasysteemiä, koska... Älä nyt rauhoitu hetkiseksi, niin mä pidän huolet, sä et kuole. Ehkä. En takaa mitään, en lupaa mitään, mutta katsotaan. Hei! Nyt syöt vasta melonia tosta noin, niin kaikki ok. Okei. Nyt loppuu se huutelu täällä. No niin, nyt sulla on puolet vesitilanteesta täynnä, joten kiva. Nyt mä, miksi mä otin tän braansuitin, niin mä otin sen takia, että jos täällä on rapunen vielä jossakin, niin mä tuhoan sen täällä mun kädellä. Okei, se taisi jättää meidät rauhaan, ilmeisesti. Täällä on lisää timanttia tuossa seinämissä kiinni, mutta mä en näe sitä rapua missään täällä, että mä oletan ja toivon, että se jätti meidät rauhaan. Ehkä. Näin. Käydäs katsomassa, missä kaikkialla meillä on täällä nyt vahinkoja. Oho, me ollaan taas niinku tyyliin tässä seinässä tai katossa kiinni täällä. Jees. No tuossa on... Mikä? Mikäs toi oli? Mikä toi oli toi ääni? Siellä muuten näkyy ravun pää ilmeisesti. Näin. Kyllä. Mä yritän olla hyvin tarkkaavainen. Koska mä en halua, että mut yllätetään täällä. Joka voisi kyllä ihan hyvinkin tapahtua toisaalta, mutta me toivotaan, että niin ei käy. Tuolla tosiaan kuuluu noita varpereiden ääniä ilmeisesti, jos mä kuulin oikein. Jep, siellä se sellainen onkin. Mutta se ei nähnyt mua. Kyllä sitä olisi nähdä, mutta... Hui! Jaha, moi. Mä hetken mietin, että teleportasinko mä jonnekin tyyliin kolmanteen ulottuvuuteen, mutta en ilmeisesti ehkä. Pitää käydä vähän happeakin hakemassa tässä välillä, että me ei nyt ihan sentään kuolla siihenkin. Ja meillä on kyllä tää HP-tilanne on kyllä aika kehno, mutta what can you do? Ei oo happea liikaa, niin ei auta. Ei se auta muuta kuin yrittää selvitä täällä. Ja tuossa on yksi kohta, mikä on hajalla, niin korjaa se äkkiä. Näin, oliko täällä vielä jotakin muita kohtia? Tuossa vielä ainakin yksi kohta. Tää aivan hirveesti otti vahinkoa taas kerran. Tää on niin koko ajan saa olla korjaamassa tätäkin alusta, mutta ei se mitään. Meillä on vielä räjähdetty ja se on pääasia. Mennään braansuittiin, yritän päästä takas tuonne ja yritetään niinku... Mä yritän jatkuvasti, koko ajan yrittänyt päästä pois täältä, mutta kuten huomaatte, niin... Mitä? Mitä sinä kuulet? Hei! Se yritti hakata meidän alusta. Hei, mitä se kuvittelee tekevänsä? Ei. Pystytäänkö muuten korjaamaan tätä meidän alusta täältä niinku ylhäältä päin käsiin? Eli mä otan tästä tämän, avaan tuon. Mikä logiikka tässä on, että tästä ei pysty niinku korjaamaan braansuittia, mutta niinku tuolta niinku pihalta, siis tuolta ulkopuolelta pystyy, niinku mikä logiikka siinä, hetken mä oon kattu yhden jutun. Joo, hyvä.
saatiin ilmeisesti korjattua kaikki, mitä meidän täytyykin, ja tosiaan, operaatio, yritetään päästä pois täältä, jatkukoot. Eikö täällä oikeesti missään enää sellaista niinkö, eikö täällä missään enää sellaista kattokohtaa tai vastaavaa, mistä niinkö pääs menemään pois? Mä tiedän, että mun kimppuun hyökätään, mutta niinkö, ei. Hitto nää ravut on niinkö, miksei meillä on jotakin sellaista rapu EMP-blästiä tai jotain vastaavaa, mikä niinkö tuhoaa sinne kaikki ravut tyyliin kilometrin säteiltä tai jotain. Hyi että. Tuolla ainakin näyttäisi olevan, tuolta pääsis vähän ylöspäin, toivottavasti. Elä, ei, älä nyt tee sitä. Don't do it! Don't you dare do it. Näinkö tää... Näinkö mä oikein? Onko tuolla niinkö... Hetkinen! Onko tuolla alhaalla, tiettäkö... Tollanen romu, tollanen aluksen palanen. Taitaa muuten olla, hei! Siistiä, täällä on niinkö uusi aluksen palanen, mitä meillä on vissiin aikaisemmin käyty tutkimassa, joten... It needs to be tutkittu. Pikkasenko siistiä? Me löyttiin taas joku tällainen uusi paikka. Häh? Kuinka syvällä me muuten ollaan? Katsotaanpas, me ollaan niinkö about 400 metriä. Mä toivon, että toi ei ole se, missä me aikaisemmin käytiin. Mutta pianhan se selviää. Näin. Welcome aboard, Capitan. Käydäs katsoa, mitä me löydetään täältä. Siinä näytti olevan isoja rapupäitä, niin mä sen takia kuljen vähän tälleen varovaisemmin. Ja hetkinen, ei tuo rapupää, vaan se on lamppu ilmeisesti. Tuota ei siinä kuin käsi. Mikä käsi toi on? What is this hand? Okei, tuo meillä on jo. Eikö tässä sama alus? Jos tässä sama alus, ok, mutta en mä usko, että se on se sama alus. Siitä tuli lyijyä. Tarttumakäden sirpale. En mä halus kannata noita tällä hetkellä justiinsa. Tuota noin. Hei, on siinä kaksi jääkaappia ainakin. Puoltaan sirpale. Okei, no molemmat meillä on jo. Entäs mikäs tämä on? Siinä on ovi. Miksi me... Jaa, tuota ovea ei pysty jotenkin ei pysty niinkö sillä laserleikkurilla avaamaan. Okei, aika mielenkiintoista. Siinä on... Mitä siinä? Alumidioksidikristalli, ok. Hei, täällä on jotakin. Eikö me käy... Joo, ei mitään. Never mind. Mehän käytiin täällä aikaisemmin. Tää on vissiin se sama paikka. Onko täällä mitään muita niinkö? Ei ainakaan tuu mitään ilmoituksia, että avaa ovi tekemällä X. Suolakide! Kyllä. Hyvin paljon on ovia, mutta niin okei. Jännä. Mulla oli kommentoitu, että mä olisin ilmeisesti missannut jotain viimeksi, kun mä kävin tällä aluksella, mutta en mä itse huomannut. Tai mulle ei sanottu tarkalleen, mitä mä missasin, ja en mä ainakaan huomannut, että siellä olisi jäänyt mitään kovin kummosta katsomatta. Jaha! Aika mielenkiintoista siinä mielessä, että tää ovi on mennyt takas kiinni. Ei, älä avaa sitä, hei! Älä avaa sitä, sulla menee niin kauan aikaa siihen, hei. 30 seconds. Okei, jos mä missasin jotakin, niin se ilmeisesti on just tuo, minkä ovet mä avasin äsken. Käydäs kattoo. Voi ei, meillä taju alkaa lähtemään, tulee musta ruutu ja silleen. Ok. No niin, hei, onko tuolla joku laatikko? Jos on joku laatikko, mitä mä en avannut ilmeisesti. Käydäs kattoo. Hyvin mielenkiintoisen oloinen paikka tämäkin taas näin vaihteeksi. Ja mitä nämä on nää? Niin tappaako ne sukku noihin koskeen? Varmaan kuitenkin tekee niin. Okei, siellä on ravinnepatukka eli ruokaa. Ja täällä on... Onko täälläkin ravinnepatukka? Ohon. Ravinnepatukka on ihan hyviä. Siistiä, mitä pystyt itse tekemään. Ehkä niitä saa sitä kuuluisesta... mikä se oli? Siitä dispenser machine. Tai siis mikä hitto se on suomeksi? Siis se, mitä mulla on paljon sanottu. Se ihme masiinassa saa patukoita tai näitä. Okei, meillä loppu virta lähde tähän. Hienoa. Sitten me saatais sellainen uusi virtalähde tähän. Hetkinen, mun pitää mennä miettimään sitä tänne. Joku sellainen työkalu, mitä me ei tällä hetkellä paljon käytetä, niin otetaan siitä patteri. Hitsaajamme kyllä käytetään. Otetaan tuosta rakennustyökalusta tuo niinkö... Otetaan rakennustyökalusta tuo patteri pois, niin me saadaan se sitten tuohon... Tähän. Näin, hyvä. Yes. Juuri, tää on tätä kikkailua, pientä kikkailua, mitä on ihan hyvä oppia tekemään, joka ei oo kovin vaikeeta, mutta ei se mitään, eli missä meillä on se paikka, mihin haluttiinkaan mennä, mä asun taas hukkaamaan meidän reitin täältä. Hetken, mistä mä avasin sen oven? Ja tässä on taas mitään järkeä, miten voi olla näin derp? Hei, täällä on muuten jotain lisää näitä, mikäs tää on? Kuualtaan ei mä tarvi sellaista. I don't need a kuualtaan sirpale, mulla on jo kuollas. Oliko se tämä? Tämä taas, joo. Okei, mitäs muuta täällä on? Tässä taisi kannattavaa. Onko se tuo? On. Ei. Okei, okay, nää noita ovia ei avata tai mitään. Entä mitä muuta? Täällä me käytiin jo. Joo, okei.
Meillä alkaa taas jo loppumaan tämä meidän... Meidän happi alkaa taas loppumaan, joten Riberinos. Käydään vielä yksi kierros tuolla katsomassa vähän nopeampaa, että onko ne ovet vaan niinku tiettikö itsestään mennyt kiinni, kun me ei nyt olla oltu tuolla vähän aikaa, mistään tuo mahtaa johtua. Käydään se nopea katsomassa, että onko tuo sama paikka, onko tuo eri paikka. Jos on sama paikka, niin lähdetään taas jatkaa matkaa. Eli näin. Kyllä nää on niinku, mä oon ainakin avannut nämä ovet ja täältäkin ottanut mitä tuolla oli ja ei oo mitään ja... Okei. Okay. Joo niin, joo. Eikä tuon kyllä tuo muista näyttää samalla paikalla, että ne on jostakin syystä mennyt ovet kiinni. Täällä on joku alieni käynyt laittaa ne kiinni tai jotain, voi ei. Hei, täällä on muuten jotain vielä, joku laatikko. Täällä on useampi laatikko ilmeisesti. Hei, täällä on suolakide, että se on tärkein. Se on tärkeintä. Hei, täällä on taas tuolla, mikä se on? Kuolta. Näitä kuolta sirpalta täällä kyllä niinku tuntuu nyt löytyvän niinku aivan hirviästi. Kas tietenkin ihan hyvä juttu, mutta ravinnepatukoitakin löytyy, mutta olisi ihan kiva, että me löydetään sitä energiseltä chargereitakin täältä. Sen niinku, sen noita materiaaleja. Näin, kuparimalmia. Uhuu, jes, kuparia me tarvitaan. Tällä hetkellä ei tarvita, mutta sitä tuntuu jatkuvasti tarvitsemaan, joten mahtavaa. Noin, missä on meidän aluksemme? Tuolla se näyttää olevan. Huiung, ei kuitenkaan yllys. Mä oon yllättynyt. Mä olen ylpeä sinusta, arvon praanpuku. No, melkein jopa oikeisen kohtaan osuutti, eli tuohon. Näin. Open the door! Mene sen sisälle. Mene sen sisälle. Tossa on muuten tällainen ovi tuonne alemmas, mutta miksi sitä ei pääse käyttöön? Miksi tonne alemmas pääse? Niinkö, tuossa oli ovi, mutta ei tältä pääse yhtään alemmas tästä niinkö aluksesta. Mistä me ollaan ehditty ottaa noin paljon vahinkoa? Missä vaiheessa me ollaan ehditty niinkö 4 reikää vai 3 reikää saada tähän alukseen? What? Dahel? En ymmärrä, korjaan silti. En ymmärrä. Mä en tiedä, mistä ne on ehtinyt tulla tänne, kun eikä niitä ollut, kun mä lähdin äsken liikkumaan tänne. Eikä niitä silloin ollut vielä, vai oliko? Ehkä oli. Ehkä ne oli, koska en mä tiedä. Mä en todennäköisesti vaan huomannut noita. Mutta siinä oli siinä 3 vai 4 reikää. Siinä taisi olla 4 reikää, mutta mä en löydä tätä niin sanottua viimeistä reikää, jos siinä on sellaista, niin lähdetään jatkamaan matkaa. Hyvä tieto, että kärsijät on päällä. Kiva tieto. Ah, okei, siinä oli vain 3 reikää. Hyvä. Nyt kun me ollaan täällä, niin päästäänkö me... Jos me vaan heitetään spacebar pohjaan, niin ehkä me päästään pois. Mä tiedän, että tästä lähtee hirveä ääni, mutta aivan sama edelleenkin. Mua ei kiinnosta, vaikka se lähtee minkälainen ääni, koska kunhan me päästään pois täältä, niin olisi ihan kiva. Ainakin hyvin nopea tuntuu nousemaan täällä, joka on ihan kivaa. Ja katsotaan kameralla ylöspäin. Missä me saadaan tää yläkamera? Tässähän se on. Hyi, menkää pois. Kiva, että alkaa tää... valoisuus muuttumaan täällä. Me lähestymme. Taivas alkaa näkymään. Kuu näkyy. Mahtavaa. Me lähestymme sivilisaatiota, eli tosiaan meidän omaa beissiä, mikä ei täällä ketään muita vaikuta olevan. Ja tuo meidän toi beissiä, niin se on mitä 1500 metriä. Se on pienen matkan päässä, mutta ei se mitään. Wuhuu! Jees! Tää on muuten aika korkealle hyppäs tää meidän alus, jos mä näin oikein. Not bad. Tuolla taitaa mennä tuo saari. Okei, joo, tuolla Aurora, tuossa on saari. Eli me oltiin niinkö pikkasen matkaa, niin suhtiin kiertämään niinkö tänne päin. Mulla oli kommentoitu myös siitä, että käy kattoo nuo molemmat paikat. Tai nuo kaikki paikat tuolla, mutta mä muistakin on tämän toisen tuotantokauden aikana, niin mä muistakin on käynyt katsomassa nuo kaikki paikat, mitä tuolla on ja skannaamassa, mitä heitä voisi kannata, niin ei sillä... Ainakaan nyt ei tuu mieleen mitään syytä, miksi kannattaisi uudestaan käydä. Ja tää niinkö menee ihan, en mä tiedä, tää tuntuu tämmönen järkyttävän korkealle, kun painaa spacebarissa, niin jos katsotte, niin tää hyppää silleen, wuhuu, I can fly! Meillä on niinkö raketti käytännössä tää, meillä on raketti käytössä, mutta se on vaan väärinpäin, että jos tää niinkö nokaa saa tuon ylöspäin, niin tää varmaan lentäisi tuon taivaaseen asti. Ehkä. Tuskin, ehkä, mahdollisesti, kenties. Tuolla muuten näkyy, jos mä näen ihan oikein, niin tuolla kaukana, niin tuolla näkyy tuon niinkö se Vuorisaaren, niinkö se Vuorisaaren näkyy ihan vähäsen tuosta. Kuten sanoin, niin nää niinkö huomaa siitä, tai tuntuu ainakin nää jotkut saaret huomaavat. Siinä on niinkö aivan järkyttävä tollanen niinkö sumukerrosta, sumukasannutte saarien kohdalla. Että siinä niinkö tuollakin näytti ihan järkyttävä sumukasa, niin se viittaa yleensä siihen, että siinä on jotakin niinkö kusaarta kuin vastaava. Joo, tuo vieläkin näyttää niin ihmeellistä, että kun tätä kauempaa kattoo nuita, niin näyttää sille, että ne on niinkö... Niin näyttää sille, että ne on niinku leiju ilmassa nuo beissit tai jotakin. Ihankin meillä olisi lähtenyt loppunut sähköt tai jotakin, kuului sellainen ääni äsken. No, ei se mitään. Tää niinku peli päätti taas heittää pienen diashown tähän. Jaha, okei. Okay. Mä en tiedä näkyykö teillä, mutta tää niinku tiletti tää peli ihan kunnolla vähäksi aikaa tuossa. Not a bad.
niin siellä on vanha kunnon Aurora, jossa näin, okei, siinä se taisi syttyä vielä pahemmin palaamaan, jos mä katsoin oikein. Nyt tulee vielä pimeäkin. Olispa täällä joku Reaperille vai jotain King tai joku vastaava, joka hyökkäisi meidän päälle, niin kuin tuo Auroran kokoinen hirviö, joka nyt hyökkäisi meidän päälle. Pikkasen olisi siistiä. Tää niin kuin meidän Glyphopsi niin tuhoutuisi sekunnissa varmaankin, ehkä. Ja täällä on. Hyvin, täällä on niin kuin pakko myöntää, pakko sanoa, että täällä kyllä niin kuin todellakin tulee aika nopeaa tulee pimiä tänne, että täällä ei niinkö, täällä ei kauaa saa odotella, että aurinko silleen pikkuhiljaa menee tuonne piiloon, tai pikkuhiljaa laskee, vaan täällä se niinkö on tyylin 3 sekunnissa. Tosi jos te katsotte tuota planeettaa tai tuota, niin se kyllä liikkuu aika, tai mikä kuuta, mikä ikinä onkaan, niin se liikkuu ihan mukavan nopeasti. Me törmättiin johonkin, what? Okei, tämähän on aika matala tää vesi nyt tässä, missä me ollaan. Siistiä. Jotenkin mä pelottin, että me kohta jäädään oikein jumiin tänne jonnekin, kun täällä on niin matalaa tää vesi tää. Hyvä puoli on se. Taasko sulla on jano? Taasko täällä tyypillä on jano? Niin tuntuu, että täällä jatkuvasti saa niinkö olla noita vesimeloita kittaamassa naamaa. Näköjään. Oh no, medic. Heitä muuten vesimeloita sinne. Okei, tää peli bugittaa siinä mielessä tosi hienosti, että vaikka meillä tilaa niinkö, tiettekö, millekään, niin tää silti... meillä on tuossa ollut vettä. Ok, niin tosi hienosti bugittaa tää peli siinä mielessä, vaikka meillä tilaa niinkö, esimerkiksi ottaa niitä meloneita, niin ne silti hävisi tästä. Meillä se ei ole inventorissa tilaa, tai ei ollut tilaa, mutta no... They are gone. Otappa tuosta selkoa. Mutta hei, tähän on hyvä alkaa tätä videota lopettelemaan taas jälleen kerran. Ja mä haluan tosiaan vielä kerran kiittää teitä teidän mahtavasta tuesta tälle sarjalle, kuten mä oon tehnyt varmaan aika monessa Subnautica jaksossa. Mutta se on silti totta, hei. Ja totta kai, hei, jos te taas vieläkin haluatte nähdä tätä Subnauticaa lisää, niin muistakaa heittää tykkäystä tälle videolle. Jos teille tuli mitään kommentoitavaa, niin jättäkää sitä kommenttia sinne videon alapuolelle kommenttilootaan. Vinkkejä, neuvoja, kommenttia, ihan mitä tahansa. Jos et ole vielä meikäläisen kanavaa pistäneet tilaukseen, niin kannattaa pistää tilaukseen siitä tilaa napistaa. Niin pysytte perillä meikäläisen uusista videoista sitä mukaan, kun niitä tänne meikäläisen kanavalle tulee. Eli mä haluan vielä tähän loppuunkin sanoa, että tosiaan tällä viikolla tulee se tunnin Subnautica-video, joten varautukaa. Mutta hei, ei mulla mitään kummempia puheita tuu tähän loppuun mieleen, joten kiitoksia, että katsoitte pidemmittä puheitta. Se on Glyffiä. Morph!